Moi. Nyt on semmoinen kuningatar olo. Tuli kuningatar-ajatus. Viimeksi semmoinen on tullut, kun kehittelin tätä sähköpoikotti-asiaa silloin joulukuussa. Mä 10. joulukuuta laitoin videon tänne ja jo 13. päivä joulukuuta, kuvitelkaa, Sanna Marin pisti Lintilän asialle, että nyt työ- ja elinkeinoministeriössä valmistellaan sähkötukipäätös. Ja Saarikkokin kertoi julkisuudessa, että tuli ihan puskista. Tämmöistä ei ollut mitään suunniteltu. Kyllä mä otan siitä vähän kredittejä itselleni. Nimittäin eihän mikään ole. Joku voisi ajatella, että se on sattumaa, että tämä sattuneen saman ajankohdalle kuin tämä meidän poikottivideo, joka lähti tosi hyvin liikkeelle. Mutta muistakaa, elämässä ei mikään ole sattumaa. Sattumasta puhuu vain ihmiset, joilla ei ole tämmöistä uskonnollista taustaa. Meille, jotka uskotaan Jumalaan ja pyhän henkeen ja tämmöiseen, niin mehän tiedetään, että sattuma on enkelten puhetta, enkelten toimintaa, joka tulee meille tiedoksi. Näin kauniisti sanottuna. Näin, mutta joo, tämä sähköhomma meni niin putkeen, niin mulla on nyt niinku uusi idea liittyen tietysti näihin juuri alkaviin vaaleihin. Eli ennakkoäänestyshän, jos mä oikein nyt muistan, niin keskiviikkona pitäisi alkaa 22. päivä. Niin, nyt ollaan kiireen äärellä. Ja siis muahan on ällättänyt vuodesta toiseen, oikein oksettanut niin kuin tämä kansanedustajien touhu, kun ne aktivoituu niin kuin sit vähän ennen vaaleja. Sitä ennen on kansan tavoittamattomissa siellä mäellänsä ja tekemät mitä lystää. Nyt 4 vuotta todellakin tehty mitä lystätään ja niin kuin ihan kuin porukalla olisi päätetty. Tulee mieleen Anna Kontulan kirja, jossa hän kertoo, että siellä ollaan kaikki hyvää frendiä keskenään, sit kun kamerat käy, niin sit ollaan vähän toisenlaisia, että vähän niin kuin näykitäänkin kavereita. Mutta joo, musta on niin outoa, että yhtään ei tulla toreille ja turuille tässä niin kuin kauden aikana ja keskustella kansalaisten kanssa ja kysellä mielipiteitä ja näkemyksiä eri asioista. Ja miksi nyt tullaan niiden makkaroiden ja karkkien kanssa sinne toreille ja näytille, kierretään niin kuin joka niemennotkossa arelma. Niin, tämä on niin ällöttävää, että joku muutos tähän pitää saada. Aikuiset ihmiset, jotka me ollaan valittu kansanedustajaksi, käyttäytyy tällä tavalla. Että ne menee sitten kuukautta ennen, ne lähtee kehumaan tuonne itsensä ja somessa sitä ja tätä luvataan. Ihan meitä kansalaisia pidetään pilkkana. Että näin tyhmiksi me ollaan, että tämmöinen uppoa. Ja nyt on se paikka, että nyt me näytetään, että me ei olla oikeasti näin tyhmiä. Että tämä peli pitää loppua. Ja tämä peli saadaan loppumaan ihan samalla tavalla kuin se sähköpoikottikin. Että lähdetään levittämään sanaa. Sanaa mistä? Siitä, että yhtään kansanedustajaa, ehdokasta ei äänestetä semmoista, joka on joskus, vielä vähemmän nyt, tällä hetkellä siellä kansanedustajana. Elikkä otetaan semmoinen asenne, että kaikki vaihtoon, ihan joka ainoa tyyppi siellä. Niin, alkaa sitten niillä uusilla vähän niin kuin nöyryyttä löytymään, että hei, että tässä voi lähtö tulla seuraavalla kerralla. Ja oikeasti mun mielestä se olisi hyvä periaate, että siellä menee vaihtoon joka 4. vuosi ne tyypit. Kun se nyt on varmaan jokaiselle selvä, että ei ne mitään osaa, ne jotka sinne tulee valituksi. Ne on virkamiehet, jotka valmistelee kaikki. Ainoa asia, mitä ne tekee, niin ne sotkee.
ne sotkee, pelaa, kieroilee, valehtelee, niin semmoiset vaan vaihtoi joka neljäs vuosi. Et mun mielestä on niinku, nyt me ollaan pakon edessä. Nyt on näytetty 4 vuotta, miten törkeätä politiikkaa meillä on harjoitettu. Ne, jotka on pitänyt tätä kansakuntaa yllä, yrittäjät, niin ihan joka rakosessa on niitä niinku isketty oikein niinku olan takaa. Koronassa rajoitettiin asiakasmääriä kaikki. Aivan törkeetä. Sitten pistettiin Ukrainan sodan varjolla koko idän kauppa alas. Mitkä se vaikutukset on yritystoiminta sitä? Ne on ihan käsittämättömät. Ollaan ihan hiljaa. Mutta tuodaan vaan framille tätä, kuinka pitää roudata kaikki varat ja rahat Ukrainaan. Sitten nämä nykyiset kansanedustajat, ne säätää lakeja meille muille, että millaisia kelpoisuusehtoja eri virkoihin ja toimiin on ja mitä heillä itsellään on. Siellä on kaiken näköiset raksaukot päättämässä vailla minkäännäköistä koulutusta, minkäännäköistä osaamista, säätämässä mukaan lakeja, jotka koskee meitä kansalaisia. Se on täysin käsittämätöntä. Sitten ei ole mitään rajoja määritelty sille, että kuinka kauan he siellä saa olla sähläämässä. Ja sitten vielä tämä case Haavisto, jossa rikotaan lakia ja sitten vaan paijataan, että voi pientä rikoit, mutta jatkan nyt täällä kuitenkin ja vielä ministerinä. Kyllä nyt jotain pitää tehdä. Nyt me näytetään, mistä kansa pissii. Kansa, siis meillä ei ole kuin 4 vuoden välein se näytön paikka. Mutta me pystytään joukkovoimalla muuttamaan. Mä en sano, mitä puoluetta sun pitää äänestää, mutta mä toivon, että äänestät uusia tyyppejä, jotka lähtee nöyrästi kulkemaan. Voit ehkä ajatella, että mut ne vanhat, jotka pitkään siellä on ollut, ne onhan on parhaita. Ne on parhaita kieroilijoita ja valehtelijoita. Ne pyörittää sitä rundea siellä, missä pistää fiksujakin tyyppejä, niin kun ne pistää fiksut tyypit asentoon, koska heillä on se oma peli, mitä he pelaa. Mut nyt oikeesti me näytetään, mistä se kansa pissii. Sydämellisesti.